Lisäväriä MM-sarjaan tuo takavetoautolla ajava Marc Duez. Asfalttiolosuhteisiin paremmin sopiva kaksikko Marc Duez ja Bemari olivat 7. Ajo oli näyttävää, mutta sinne niitä kallisarvoisia sekuntejakin taisi hukkua. Marc Duezin tilanne on vähän samanlainen kuin Snydersillakin. Eteen ja taakse on matkaa vaikka kuinka paljon, joten ainoana ilona on enää nautiskella takavetoisen leveistä ajolinjoista, tosi 6. Marc Duez on 7, mutta niinkin paljon kuin 13 minuuttia kärjestä jääneenä. Oli vain muutamien sekuntien luokkaa. Duezin näyttävä ajo jatkuu ja ainakin katsojilla on hauskaa. Belgialaisesta. Marc Duez edelleen 7. ja ainoana mahdollisuutena on muiden keskeytysten myötä kivuta ylös tuloslistoille. Marc Duez oli 8. ja odotteli innolla asfalttipätkiä, Bemari kun alun perin on rakennettu voittamaan asfalttiralleja. Heti kun asfaltit alkoivat, repäisi Duez ohi Alessandrinin veljesten ja 7. Eikä 16-venttiilisellä integraalilla ajavilta veljeksiltä enää löytynyt resursseja parempaan, ja niin oli Duez jälleen paras kaksivetokuski, niin kuin tällä kaudella useasti aikaisemmin.